4. Ja niin, saa Jyväskylän Kiri historiansa 7. kertaa kultaiset mitalit. Luovuttajana Pesäpalloliiton puheenjohtaja Martti Alopeus. Ja voidaan kysyä, että kun Kiri nyt oli tasainen ja se luotti paljolti vanhoihin konkareihin, jos nämä lopettavat, miten käy Kirin sitten ensi kaudella? Täytyy hommata miehiä tilalle. Onko omia junioreita vai joudutaan ostamaan? Kyllä on omia junioreita ja tosi hyviä, mutta en tiedä, onko valmiita vielä ensi kesänä. Onko tämä sarjamuoto nyt oikea vai pitäisi tätä muuttaa? No, tämä on sarjanlaatijoiden migreeni, mutta kyllä mun mielestä sitä voisi muuttaa. Millä tavalla? No, että tälläkin pelillä olisi ollut merkitys, että olisi ratkenut vasta tätä voitosta, joku playoff tai joku vastaava. Alaerän ankkurit sai vuonna 80 hopeaa ja nyt sitten runkosarjan voittajalle tulee pronssia. Enempääkin tietysti olisi ollut mahdollisuus, mutta hyvä näinkin, näin ankkurit puolusti eteläpohjalaista pesäpallomainetta. Pekka Peltomäki jäi viime vuonna runkosarjan voittajana nuolemaan näppiä, niin kuin muutkin pelaajatoverit. Onko tänään nyt parempi mieli? Kyllä olo on tosi, tosi mahtavaa nyt, että tämmöisessä kun mestaruussa se voittaa mitalin, niin kyllä se on hieno saavutus. Sinulla näitä olevan Luomakallen paita, onko se ennen jostain? No, Kallu tuolta alus seuran värit vielä kantaa yhden kerran päälle. Niin hän aloitti Alajärveltä ja lopetti nyt sitten täällä. Kyllä. Miten ne on oma jatkamisesi laita? No, sitä ei ole vielä ihan loppuun puntaroitu, mutta siinä saattaa olla tulopeita. Mutta mieli tekee mukaankin. Kyllä, mieli tekee mukaankin tietysti. Onneksi olkoon pronssista ja toivottavasti jatkat. Kiitos.